Hei kaikki, minä olen Maija-Leena Pusa ja edustan tässä semmoista yritystä kuin Mai Apu ja puhun teille työpaikan kirjoittamattomista säännöistä ja piiloodotuksista. No, mitä nämä piiloodotukset tarkoittaa? Me puhutaan epävirallisesta toimintakulttuurista, eli siitä kulttuurista, joka on piilossa siellä niin sanottujen odotusten ja toiveiden takana ja semmoisten niin kuin, kulttuuristen käyttäytymissääntöjen takana, eli siellä sitten ajatellaan, että nämä asiat tiedetään ilman, että niitä täytyy kertoa. Ja monta kertaa se, joka tästä puhuu, ei oikein itsekään tiedä, että mitä, mitä niitä, niitä odotuksia ja toimintaohjeita on tavallaan, jotka on siellä piilossa. No ensimmäisenä puhutaan tämmöisestä hyvä Monelle toisesta kulttuurista tulelle se on aika epäselvää juuri tuossa tällä viikolla moni ihan suomalaistaustainen paluumuuttaja kysyy, että onko hyvä tyyppi mies vai nainen. No sitten toinen asia on se, että minkälainen suhde tällä hyvällä tyypillä on työhön, onko hän luotettava ja niin edelleen. Eli tähän hyvä tyyppi määritelmään sisältyy monenlaisia odotuksia. No sitten ammattitaitoon kohdistuvista odotteista, odotuksista voisi sanoa, että siellä on ydinosaamiseen liittyviä odotuksia. Ajatellaan, että tämähän on nyt niin itsestään selvää, että tästä ei tarvitse erikseen kertoa. Ja sitten toinen on se työpaikkaosaaminen, miten siellä työpaikalla toimitaan suhteessa esimiehiin ja niihin muihin työkavereihin. Tuosta enemmän siellä sitten, jos haluat siitä tietää enemmän, niin tuolla lähteissä niihin voi tutustua. No sitten on vielä tähän taustaan kohdistuvia odotuksia, että siellä voi olla, olla semmoisia ajatuksia takana, että onko kaikilla maahanmuuttajilla huono kielitaito, vaikka se kielitaito olisi ihan hyväkin. Ja sitten tietynlaisia ajatuksia siitä, että jos edustaa jotakin tiettyä kulttuuria, kulttuuria tai kulttuuripiiriä tai uskontoa, niin sitten ajatellaan, että yksi oikoisesti, että tämmöinen ihminen on semmoinen ja semmoinen. No sitten työpaikan toimintakulttuurista ja hierarkiasta. Jos on tullut kovin hierarkisesta kulttuurista tai joskus voi olla asia päinkin vastoin, esimerkiksi Ruotsista tulleet, niin ei oikein tiedä, että miten Suomessa toimivat nämä esimiesalaissuhteet, miten voisi lähestyä esimiestä? Uskaltaako häntä lähestyä? Pitääkö teititellä sinutella ja niin edelleen? Ja sitten jos ei tiedä, miten jotakin asiaa tehdään, niin keneltä voi kysyä? Voiko kysyä työkaverilta, siltä ohjaajalta, esimieheltä? Tätä monet ei tiedä. Ja sitten se, että kenelle tämä työntekijä vastuussa, onko se ihan selvää, että se lähiesimies on siinä esimerkiksi ja mistä työntekijä on vastuussa. Mikä se on se kaiken kaikkiaan se tehtäväkuva? Et jos kerrotaan vaan se, ihan se perustehtävä, niin voi olla, että siellä jää aika paljon semmoista piiloodotusta, että etkö sinä tätäkään hoitanut, kun sitä ei ole sille asianomaiselle henkilölle kerrottu. Ja sitten meillähän edellytetään, että työntekijät toimivat aika itsenäisesti. Niin silloin Tämäkin saattaa jäädä epäselväksi, että miten itsenäisesti asian voi hoitaa. Sitten meillä on aika monella työpaikalla tiimiorganisaatio. Ja se tarkoittaa sitä, että sinne tiimille annetaan ne tehtävät ja sitten tiimi keskenään miettii sitä, että miten, ne, miten se tehtävä hoidetaan ja kuka hoitaa mitäkin. Niin Tämmöinenkin saattaa olla monelle toisesta kulttuurista tulleelle epäselvää. No sitten on aika lailla näitä kirjoittamattomia sääntöjä, niitä jokapäiväisiä toimintatapoja. Tuo, mihin aika usein törmää, on se suomalainen täsmällisyys. Eli töihin pitää tulla juuri siinä aikana, kun on kirjoitettu siihen tai on puhuttu, että työpäivä alkaa. Sitten tauot pidetään tiettynä aikana ja sitten se, että tietyillä työpaikoilla on ihan sääntöjä, mitä taukojen aikana voi tehdä ja minne taukojen aikana voi mennä. Sitten ruokailut. Tässä esimerkkinä kerron, että yhteisöllisestä kulttuurista tullut luuli, että sinne ruokapöytään asetettu ruuat on kaikkien yhteistä. Ja söi siitä niistä ruuista, eikä tiennyt, että se oli joku toisen ruokaa, ja siitä seurasi sitten varkausepäilyt ja monenlaista väärinkäsitystä. No sitten tämä työajan seuranta, miten se toimii, ja sitten tämmöiset luottamukseen liittyvät asiat. Eli vaikka nyt suoranaisesti ei allekirjoita sellaista paperia, jossa lupaa pitää tiettyjä asioita salassa, sanotaan nyt vaikka patentteihin tai henkilötietoihin liittyen, niin työpaikalla on paljon sellaisia asioita, jotka olisi hyvä pitää salassa. Niistä on hyvä kertoa. Ja sitten tämmöinen käyttäytymisnormisto. Mistä asioista puhuminen suomalaisella työpaikalla on tabu? Ainakin uskonto ja politiikka tulee tässä mieleen. Ja sitten olen törmännyt semmoisenkin asian, että siellä halutaan auttaa toista siellä työpaikalla. Ja sitten kuitenkin oli tämmöinen yksilösuoritukseen perustuva palkkaus, siinä esimies oli vähän ihmeissään, että miten nyt voisi toimia. Eli tämmöisetkin tilanteet pitäisi puhua auki. Ja sitten tasa-arvotyöpaikalla, miesten ja naisten välinen tasa-arvo ja muut tasa-arvoon liittyvät asiat. No sitten jos äh, tämä palkattu ihminen toimii palveluammateissa, luultavasti hän jo aika paljon tietääkin, mutta sitten voi olla hyvä vielä kerrata sitä, että mitä se suomalainen hyvä palvelu on palveluammatissa. No sitten viestintäkulttuurista vähän. Nyt olisi erittäin tärkeää, että pääsisi sinne epävirallisen organisaation kiemuroihin mukaan ja pääsis sinne kahviporokoihin, jossa monta kertaa puhutaan auki se, että mitä esimerkiksi palaverissa ollaan päätetty. Monet saattaa kysyä, että mitä sillä tarkoitettiin, kun näin päätettiin. Ja sitten se, että miten suhtautua palavereihin, ja miten siellä voi, jos on jotakin tärkeää sanottavaa, niin miten siellä voi ilmasta itseään. Ja sitten se, että monelle on epäselvää, että onko palavereissa tehdyt päätökset tärkeitä vai pitääkö odottaa esimerkiksi esimiehen käskyä tai erillistä ohjetta siitä, miten toimitaan. Ja sitten, että voiko palavereissa esittää parannuksia, kehittämisideoita tai voiko jopa kritisoida se on monelle aika vaikeaa. Sitten tästä palautteesta. Suomalaiset monien tutkimusten mukaan on aika nihkeitä antamaan kiitosta hyvin tehdystä työstä. Ja tätäkin voisi avata, että minkälainen meidän käytäntö on. Ja sitten se, että miten pitää suhtautua niin sanottuun korjaavaan palautteeseen. Eli jos työntekijä on tehnyt virheen, niin miten siinä tilanteessa toimitaan? Ja sitten monet kysyvät, että saako sitä osaamattomuutta näyttää. Et jos kysytään, että osaanko ja en osaa, niin uskallanko sanoa, että en osaa. Tämäkin pitäisi puhua auki siinä tilanteessa, perehdyttämistilanteessa. No sitten työpaikan henki. Monet sanovat atmosfääri. Minkälainen atmosfääri siellä työpaikalla on? Miten tulee toimia, jos siellä tulee työntekijöiden kesken esimerkiksi konfliktitilanne? Ja sitten miten pitää yllä hyvää työkaveruutta? Ja sitten suhtautuminen erilaisuuteen työpaikalla, että jos kokee sitä kiusaamista tai epäasiallista käytöstä, niin pitääkö se vain kärsiä nahoissaan vai miten pitää toimia? Kenelle voi siitä puhua? Ja sitten uskonto- ja kulttuuriin liittyviä tapoja, vapaapäiviä, niistä monet kyllä tietääkin jo pitkään Suomessa asuneet, mutta joillekin voi olla epäselvää, että miten toimitaan, miten tämmöiset asiat voisi ottaa puheeksi. Sitten tuossa hiljaisesta tiedosta on aika hyvä mun mielestä tämmöinen japanilainen sanonta tästä hiljaisesta tiedosta, että se on musta koira pimeässä. Se on siellä, vaikka sitä ei aina näe. Eli sitten miten ohjata sitä työntekijää kertomaan siitä taidoista ja asiantuntemuksesta. Siitä tuossa meillä olikin jo yksi, yksi esitys. Eli rohkaista kertomaan siitä omasta osaamisesta. Siellä voi olla piilossa jotakin tosi, tosi paljon erilaista osaamista, jota tämä työntekijä ei ole rohjannut tuoda esiin. Ja toisaalta taas sitten, jos on jotakin virheellisiä työtapoja, joihin on tottunut siellä kotimaassaan, tyypillisesti esimerkiksi työturvallisuuteen liittyen, miten korjata näitä virheellisiä työtapoja? Sitten tämmöiset käsitykset, tavat ja asenteet. Miten kuvata selkeästi erilaisia työtapoja ja perustella, että miksi tämä työtapa on oikea? Ja mikä suomalaisen työkulttuurin mielestä on sitä niin sanottua oikeaa asennetta työhön, jota niin kovasti perätään? Ja sitten käsityksiä siitä pitäisi vähän kuvata, että miksi tämä työvaihe on tärkeä. Miksi on tärkeää, että se tehdään tietyllä tavalla. Ja olisi kyllä hyvä antaa vähän laajempikin kuva siitä, siitä työn merkityksestä. Että jos työntekijä tekee jotain osaprosessia siinä työprosessia, niin olisi hyvä kuvata, että mistä se työ koostuu, mitkä ne on ne työn tavoitteet, minkälaiseen kokonaisuuteen se jokaisen työpanos liittyy ja mikä merkitys tällä työllä on ympäröivälle toimintaympäristölle, eli sille sekä asiakkaalle, että miten siellä toimitaan siellä työpaikalla. Että tässä on aika paljon niitä asioita, mitä pitäisi miettiä. Eli tässä kerroin nyt aika lyhyesti ja heitin vaan semmoisella ehkä otsikkotasolla, että mihin asioihin kannattaa kiinnittää huomiota, koska nämä asiat on jokaisella työpaikalla vähän erilaisia. Mutta tämä kannattaa tehdä siihen perehdyttämisen, kannattaa käyttää aikaa myös tämän kirjoittamattomien sääntöjen avaamiseen, koska se maksaa sitten kyllä itsensä takaisin. Tuossa lähteistä on laittanut, tuossa on moni osaa lähde ja sitten tämä meidän OSSI-projektissa aikanaan tuottama maahanmuuttajat voimavarana työpaikalla opas kieli- ja kulttuuritietoiseen ohjaukseen. Eli tässä oli tämä mun esitys. Toivotan teille kaikille oikein hyvää jatkoa. Ja jos jotain kysymyksiä tulee, niin niihin voi palata sitten ja ottaa yhteyttä Malva-projektin toimijoihin. Kiitos.